Mä lupasin tässä tilaisuuden aluksi, tämä ei ehkä ole ihan Tanssii tähtien kanssa kilpailu, mutta mä lupasin heiluttaa tuolle kameralle ja live-striimaukselle, että terveisiä kotiin. En tiedä, ketkä siellä katsoo, mutta että kerrankin on päässyt lavalle. Mä oon siis Nikkasen Marko, Familaro-ystä, mä toimin siellä laatujohtajana ja kerron teille nyt kolmannen esimerkin siitä, että kuinka me on arvioitu ja mitä se lapsilähtöisyys tai lapsikeskeiset arvioinnin mallit meillä tarkoittaa. Mä ajattelin, että tähän teemaan liittyy muutama aika iso sana, niin kuin osallisuus ja vaikuttavuus ja kohtaaminen. Mä yritän niitä vähän tässä niin kuin omassa esityksessä avata. Mä kuuntelin Roopen esitystä ja Riitan esitystä tässä ja niin kuin löydän hirveästi samoja teemoja, mitä mä käyn tässä läpi ja ehkä tämä meidän tapa tehdä on vähän erilainen sitä. Sitten tuossa Riitan esityksen aikana mietin sitä, että, niin, että mitä se normaalius on sitten siellä lastenkodissa. Että jos me tehdään palveluntuottajana toimintakykymittareita ja asiakaskokemuksia, niin kun me halutaan kuulla sitä lasta ja olla niin kuin osallisia hänen elämässä ja kuunnella, mitä hän itse siitä ajattelee. Sitten tulee sosiaalityöntekijä kyselylomakkeen kanssa, kysyy asioita ja niitä vähän samoja teemoja. Kunnat edellyttää kilpailutuksissa meiltä niin kuin vaikuttavuusmittareita. Sitten me vähän pelataan yhteisöpeliä lasten kanssa. Että mikä on sitten niin kuin normaalia ja normaaliutta lastensuojeluyksikön arjessa. Me pystytään täyttämään koko arki näillä kyselyillä ja sillä, että me osallistetaan ja lapset on osallisia. Ja se on aika raskasta. Mä jotenkin jos omia lapsia ajattelen, jotka nyt on jo täysi-ikäisiä, mutta että laadin heille hoito- ja kasvatussuunnitelmia 3 kuukauden päässä. Pelaan vähän yhteisöpeliä siitä, että miten isän ja äidin pitäisi heitä niin kuin kohdella. Ja vähän tulee vielä joku ulkopuolinen, vaikkapa kuraattori, jos olisi vähän mennyt asiat solmuun, joka sitten vielä kyselee jotain, niin aika raskaaksi menee. Että lapset kuitenkin olisi ihan kiva, että saisi olla lapsia. Ja nuoret nuoria, vaikka heillä ne haasteensa onkin ja heitä niissä yritetään auttaa. Vaikuttavuusmittareita kehitetään tällä hetkellä esimerkiksi Apotti-hankkeen yhteydessä tietojärjestelmiin. Nappulassa meillä on, mä kerron siitä toimintakykymittarista, mitä me ajatellaan myös vaikuttavuusmittareita, mutta on aika monia juttuja liikkeellä. Lastenkodissa, missä on 14 lasta, niin voi olla 10 kuntaa sijoittajana, jokaisella oma erilainen tapa kysyä. Ennen kuin menen tuohon meidän hommaan, niin kerron vähän ihan muutamalla sanalla Familarista. Ollaan siis sijaishuoltopalveluita ja avohuollon palveluita tuottava yritys, Mehiläisen tytäryhtiö. Meillä on 5500 asiakaspaikkaa sijaishuoltoyksiköissä, 700 lasta avopalveluissa ja perhehoidossa vähän 200. Et ollaan kohtuullisen iso palveluntuottaja ja sijaishuoltoyksiköitä tosiaan on noin 60, että niissä kaikissa sitten pyöritetään yhtä aikaa erilaisella menestyksellä näitä toimintakykyjä, osallisuus ja asiakaskokemusmittaristoja. Osallisuus on tietysti iso sana ja mä halusin lähteä siitä osallisuudesta ja mä ihan muutamalla sanalla, vaikka me kaikki tiedetään jo lapsen osallisuudesta ja et ihan muutamalla sanalla haluan kuitenkin sitä miettiä, että mitä se osallisuus tarkoittaa. Kaikki tiedetään se normipohja, mikä osallisuuteen on. Mä koulutan jonkun verran meidän yksiköitä rajoitustoimenpiteistä ja siinä yhteydessä aina kysyn, että kuinka moni meidän työntekijöistä on lukenut lapsen oikeuksien sopimuksen. Valitettavasti siellä jää käsiä vielä aika paljon nousematta, että kuinka lapsen oikeuksien sopimus sitten ymmärretään ja mitä se tarkoittaa mun omassa työssä. Toisaalta myös sitten perustuslaki sanoo meillä, että ihmisiä ei saa asettaa eriarvoiseen asemaan iän tai sukupuolen tai sen asuinpaikan mukaan, on se sitten lastensuojelun sijaishuoltoyksikkö tai oma perhe. Ja myös se ikä,
Että se mun mielestä viittaa aika vahvasti siihen lapseen, että se kolmas momentti siinä perustuslain 6. pykälässä ottaa erikseen kantaa siihen, että lapsen mielipide on aina selvitettävä. No sitten tietysti kaikkein lähimpänä meitä on toi lastensuojelulaki ja mielipide ja toivomuksien huomioonottaminen sillä tavalla, kun ikä- ja kehitystaso edellyttää. Mä laitoin muutaman, nämä on kyllä ihan minun keksimiä, ei suoria lainauksia, mutta että muutaman, mitä niin kuin lapset vois. Eli lapsen etua kun ajatellaan, niin se, että he voi vaikuttaa sillä tavalla, kun he pystyy siihen oman asiansa, niin on lapsen etu. Ja lapsen etu ei toteudu, jos ei he pysty siihen vaikuttamaan. Lapset pitää saada olla mukana siinä päätöksenteossa ja vaikuttaa omiin asioihin, jos minulta kysytään, että mitä mieltä sä oot tästä asiasta, mikä sua koskee. Niin kyllä siitä aika hyvä mieli tulee, että joku on kiinnostunut siitä, että mitä mulle kuuluu. Lisäksi se on dialogisuutta. Ohjaajat ja lapset keskustelee keskenään niistä asioista, mitkä heidän arjessaan on läsnä. Vaihtaa mielipidettä ja ehkä joskus päätyy ja toivottavasti useinkin päätyy samaan lopputulokseen. Välillä ohjaaja on oikeassa, välillä nuori, tai ainakin siitä päästään kompromissiin. Noi portaat, tai kolme asiaa, mitkä tuossa alareunassa on, niin on toimintakykymittari, jonka mä ajattelen liittyvän siihen yksilön kokemukseen omassa elämässä, ja se siitä, että mikä meitä auttaa. Mä kerron siitä ihan hetken päästä. Toinen on asiakaskokemus, mikä on se seuraava porras sen yksilökokemuksen jälkeen. Me tehdään asiakaskokemuskyselyitä vuosittain. Vähän olen muokkaamassa sitä, että me saataisiin se jatkuvaksi, ja sen takia se tällä hetkellä hiukan seisoo, että me saadaan siitä jatkuva kokemus. Ja sitten kolmantena yhteiskunnallinen asia, kehittäjäryhmät. Nyt meillä on käynnissä, ollaan vihdoinkin päästy mukaan tähän hommaan, että kolme kehittäjäryhmää. Pirkanmaalla toimii yksi, Keski-Uudelmaalla toimii yksi ja Pohjanmaalle on ihan just alkamassa. Tavoitteena on, että me saataisiin myös valtakunnallinen ryhmä käyntiin. No mikä lapsia estää? Mitä he ajattelevat, että on osallisuuden esteitä? Ikärajat. No äsken Riitta sanoi siitä, että 8-18-vuotiaat. Että jos me lyödään tiukkoja ikärajoja siihen, että minkä ikäiset lapset voivat tulla kuulluksi. Heinosen Hanna viime viikolla Vaasassa antoi esimerkkinä, että valinnanvapauskokeilussa on ehdoton ikäraja, että 15-vuotias pääsee päättämään, kuinka mistä hän palvelunsa hankkii. Ottamatta ollenkaan kantaa siihen, että mikä on hänen kehitystasonsa. Pystyisikö hän ottaa jo aikaisemmin? Tai onko 15-vuotiaskin jo vielä liian kehittymätön päättääkseen siitä asiasta. Toisena tiedonpuute. Mä rajoitustoimenpiteissä koulutuksissa joskus käyn. Päätään nostaa kovasti puhelimitse kuuleminen virallisissa päätöksissä. Ja mun mielestä se ei ole kuulemista ja siinä on aika iso tiedonpuutos. Jos sosiaalityöntekijä soittaa vaikkapa sijaishuollon muutospäätöksestä lapselle ja kysyy, että mitä mieltä sä olet. Ja se on ainoa, mitä hän saa siitä tietää. Silloin kyllä ollaan semmoisessa kohdassa, että se ei ole kyllä todellista kuulemista eikä osallisuutta. Ja siihen on vaikea ottaa virallisestikaan kantaa, että mitä mieltä mä tästä olen. Eikä pystykään. Aikuisten ennakkoluulet ja kuuntelutaitojen puute. Me tarvitaan paljon koulutusta siihen, että miten aikuiset kuulee. Ja kyllä mä ajattelen, että myös meillä siinä 1000 työntekijässä, joka sijaishuollon piirissä pyörii, niin ei kaikki ihan osaa kuunnella. Kaikki ei saa sitä, että täytetään lomaketta ja sen perusteella sitten muodostetaan mielipidettä. Ja sitten muodolliset menettelyt ja tiukat aikataulut. Ei ehditä paneutumaan siihen asiaan. Kiireellisessä sijoituksessa 30 vuorokautta, sen jälkeen pitäisi tehdä päätöksiä. Kyllä se aika tiukkaa on, että mitä mieltä sä oikeasti tästä asiasta oot. Etenkin kun on kriisissä ja pitäisi asiassa mennä eteenpäin.
Mä hyppään tuohon toimintakykymittariin. Mä ilokseni huomasin tuossa heinäkuussa, että oli tullut tällainen julkaisu, suositus toimintakykymittareiden yhdenmukaiseen ja eettiseen käyttöön sosiaalialan asiakastyössä. Laitoin sen tähän ihan sen takia, että sitä oli mukava lukea ja huomata, että jotain on mennyt omassakin ajattelussa ja meidän ajattelussa firmassa niin oikein, että ihan samalla tavalla ajateltiin kuin siinä ja kannattaa tutustua. Löytyy varmaan materiaalista löytyy toi sitten ja varmasti Google-haulla löytyy sitten jatkossa. Se, miten me ajatellaan toimintakykymittarista. Mä näytän kohta teille, miltä se ihan näyttää. Me toteutetaan sitä yhdessä lasten kanssa 1-3 kuukauden välein. Meidän perusprosessiin se on määritelty niin, että se tehdään 3 kuukauden välein, joka on myös meidän hoito- ja kasvatussuunnitelmaa ohjaava prosessiväli. Eli aina kun hoito- ja kasvatussuunnitelmaa päivitetään, niin me tehdään toimintakykymittari. Uuden vuoden saapuessa se tehdään mahdollisimman pian alkuarviointina. Meitä on ohjeistettu myös valvovien viranomaisten taholta, että vaikka meillä ei kaikkea tietoa siinä sijoituksen alkuvaiheessa, etenkin kun kiireellisiä sijoituksia tulee tällä hetkellä aika paljon, vaikka ei meillä ei tietoa siitä olekaan, että mikä se nuoren tilanne on, niin silti meidän pitää alkaa laatia sitä hoito- ja kasvatussuunnitelmaa mahdollisimman pikaisesti sen sijoituksen alkaessa. Näin ollen me tarvitaan sitä tietoa, ja kukapa sitä olisi parempi antamaan kuin asiakas itse. Arvioinnin tekijät me pyritään pitämään kohtuullisen samoina. Se on annettu omaohjaajien tehtäväksi, jotka tekee sitä toimintakykymittaria ja arvioi sitä yhdessä lapsen kanssa. Siitä saadaan graafinen ja numeraalinen tulosta, joka sitten lähetetään sosiaalityöntekijälle ja vanhemmille. Ja jos kuulijoissa on sosiaalityöntekijöillä, joilla on sijoituksia meidän yksiköissä, niin vaatikaa sitä. Kyllä se sieltä pitäisi aina kuukausiraportin yhteydessä tulla 3 kuukauden välein. Riitta äsken kävi aika lailla samoja teemoja kuin mitä mä ajattelin omassa esityksessäni painottaa. Oma ohjaaja lapsi tekee sen yhdessä ja nimenomaan keskustelun välineeksi ja muistilistaksi, ei pelkästään lomaketta täytettäväksi. Ne teematukset on laitettu siellä, lapset antaa arvosanoja niille teemoille ja kysymyksille. Ohjaaja käy saman läpi ja antaa myös niille arvosana. Miksi me mahdetaan olla tästä kohdasta näin eri mieltä? Sanoit itsellesi aika korkean numeron tai matalan numeron, ja mä olin sun kanssa tästä näin eri mieltä, että mistähän tämä mahtaa johtua, että tämä ero on tällainen. Mä oon sitä mieltä, että sä oot tässä hommassa edistynyt aika lailla. Kiva nähdä, että menee eteenpäin. Kaikkiin niihin kysymyksiin ei tarvi vastata. Sen kyselyn voi tallentaa välillä tai sen mittarin. Palata siihen. Joskus yksi kysymys saattaa viedä koko sen varatun ajan. Se on ihan ok. Sitten jatketaan joskus myöhemmin. Vastauskerran jälkeen se lukitaan, eli se 3 kuukauden välein tehtävä. Sitten kun se on käyty läpi, niin sitten se lukitaan. Esimies voi sen vielä avata, jos huomataan, että siellä on virhe ja halutaan vielä sitä muokata. Väittämät voi katsoa sieltä tietokoneelta tai meillä on yksikössä käytössä tabletteja, joilla sitten lapset pääsee siihen vastaamaan. Me yritetään tässä toimintakykymittarissa ja tuossa asiakaskokemuskyselyssä, mistä kohta vielä kerron, niin päästä siihen, että me saataisiin lähetettyä se selainpohjaisena versiona suoraan lapsille älypuhelimiin, jolloin he saa sen itselleen ja voi siihen vastata. Ja lisäksi siitä asiakaskokemusta tehtäisiin niin, että se olisi koko ajan mahdollisuus tehdä. No miksi me on lähdetty tähän? Lapset ja nuoret on aika kiinnostuneita siitä omasta tilanteestaan ja edistyksestään sen sijoituksen aikana. Aika usein se vaan jää kysymättä tai sitä jää jotenkin miettimättä, että kuinka se menee eteenpäin. He pääsee mukaan siihen arviointiin ja niihin kysymyksiin ja miettimään, että
miksi näin menee? On myös aika tyytyväisiä siitä, että kun se ohjelma piirtää grafiikkaa, on aika yksinkertainen katsoa, että mihin suuntaan mun tämä juttu menee, juuri tämä kysymys. No sosiaalityöntekijät saa sen kuukausittain, mihin tulee tietoa sitten siitä vaikuttavuudesta, näkyväksi tekemistä heille, yksikölle välineitä siihen tavoitteiden arviointiin, sen hoito- ja kasvatussuunnitelman pohjaksi nuoren henkilökohtaisella tasolla. Muille hoitotahoille me pystytään tulostamaan, ottamaan mukaan kenties lapsen ajatukset koulusta tai mitä he siitä ajattelee, tai psyykkisestä voinnista, minkälainen on mun mieliala, kuinka se on mennyt eteenpäin. Aika paljon riippuu siitä, että minkä pituinen sijoitus on ollut. Lyhyissä sijoituksissa aika nopeasti lähtee kehittymään ylöspäin, mutta pidemmissä sijoituksissa sitten alkaa tasottua. Toisaalta sitten taas niin todella pitkissä sijoituksissa, vuosia kestäneissä, niin siellä on löydettävissä esimerkiksi vuoden aikoihin tai johonkin muuhun liittyviä vaihteluita. Huomaatko, että keväisin aina lähdetään vähän niin kuin alaspäin, että mistähän se mahtaa johtua. Teistä katsoen tuolla vasemmassa laidassa näkyy niitä kysymyksiä, mitä ne on. Kunkin tuollaisen sinisen lauseen tai väittämän alta, kun siihen menee päälle ja napsauttaa, niin sieltä löytyy ohjeet siihen, että mikä se niin kuin arviointiskaala on. Eli että ohjaaja saa sieltä vähän muistilappua ja tukea siihen, että mikä tässä kohdassa mahtaa olla ykkösen arvioinnin kohta ja mikä mahtaa olla vitosen tason arviointi. Se käydään se keskustelu lapsen kanssa sitten, että mitä mieltä saat esimerkiksi kotilomien sujuvuudesta. Lapsi antaa vitosen, ohjaaja antaa kakkosen. Miksi me ollaan näin eri mieltä? Mistä me tiedetään, että miten me päästään tässä eteenpäin? Mikä on se todellinen? Molempien vastaukset tulee tietenkin näkyviin, eli noi käyrät piirtää sitten sitä lapsen ja aikuisen mielipidettä. Voispa tuossa keskimmäisessä vaikka tuo itsestä huolehtiminen, nämä nyt on kuvitteellisia arvosanoja vaan sinne annettu, että miksi me lähdettiin noin eri suuntiin tässä yhtäkkiä, mistähän se mahtaa johtua, mitä on tapahtunut. Se, mitä on palautetta tullut, niin se on koettu aika helppokäyttöiseksi yksiköissä. Se voidaan ottaa tosiaan sillä tabletilla mukaan ja toimii eri alustoilla, koneella, tabletilla. Se voidaan tulostaa sieltä mukaan ohjelmasta. Se on siis meidän asiakastietojärjestelmässä. Ottaa mukaan sinne lapsen huoneeseen ja omaohjaaja ajalle tai omaohjaaja hetkelle. Lapset on pääsääntöisesti kiinnostuneita niistä omista tuloksistaan. Miten tämä mun homma on edennyt? Me tarvitaan työntekijöille lisää koulutusta kohtaamiseen ja vuorovaikutukseen. Ollaan aloitettu esimerkiksi empaattisen kohtaamisen koulutuksia. Niin kuin mä sanoin äsken, niin kaikki meidän työntekijät ei välttämättä ole ihan guruja siinä, että tarvitaan myös vähän koulutusta siihen keskusteluun ja vuorovaikutukseen. Se nostaa myös aika helposti esiin meidän seuraavan kauden tavoitetta. Jos lapsi kokee, että tämä on se kohta, mihin mä tarviin lisää jeesiä, niin miksi me ei lähdettäisi sitä kohtaa tarkastelemaan ja viemään eteenpäin? Menetelmät on kuitenkin vain menetelmiä. Tämä on yksi menetelmä siihen, että me päästäisiin siihen vuorovaikutukseen. Mä ajattelen, että se dialogi ja kohtaaminen ja vuorovaikutus on kuitenkin se, että millä me sitten tehdään se varsinainen työ. Tällä me päästään kiinni siihen, että me löydetään sieltä niitä ehkä kipupisteitä tai kehittämisen kohteita, mutta myös onnistumisia ja niistä voi kehua. Viimeisenä kohtana tästä kehittämisestä ehkä, että sosiaalityöntekijät on löytänyt nyt tämän mittarin. Me kolmatta vuotta tätä nyt pyöritetään. Ja nyt alkaa kuulumaan yksiköistä sitten, että sosiaalityöntekijät tulee tulosten kanssa tai sen kuukausikoosteen kanssa, missä löytyy mukana tämä mittari ja vähän kyselee siitä, että miten tämä kohta on mennyt ja tässä te olette mennyt eteenpäin ja tuossa vielä löytyisi kehitettävää ja
ja kuinka te ajattelette, että pääsette tästä eteenpäin. Asiakassuunnitelmaneuvotteluissa niitä sitten käydään läpi ja miksei se sosiaalityöntekijä voi ottaa sitä mukaan silloin, kun tulee nuorta katsomaan, tapaamaan häntä sinne yksikköön ja keskustelemaan ihan samalla tavalla siitä asiasta. Se vielä, miten me halutaan mennä eteenpäin. Meillä on kehityksessä ja tulossa toivottavasti vielä tämän vuoden puolella asiakastietojärjestelmään on avattu väline, että me saadaan tosiaan lähetettyä se sinne älypuhelimiin. Ja siihen tulee kolmanneksi vielä sitten läheisten tai vanhempien vastaus siitä, että mikä se mun lapsen tilanne on, kuinka heidän mielestään esimerkiksi ne kotilomat sujuu. On mielenkiintoista nähdä, että kun siellä on kolme eli arvioijaa, sekä se vanhempi että läheinen, että lapsi, että työntekijä, jos ne kuinkakin poikkeaa toisistaan tai minkälaisella kombinaatiolla, niin on aika hedelmällinen keskustelun kohta. No, mä olin Vaasassa viime viikolla kertomassa tästä ja joku siellä sitten viittasi ja sanoi, että saataisiko me vielä sosiaalityöntekijä siihen mukaan. En tiedä, täytyy katsoa, että kuinka sotkuseksi grafiikka menee siinä kohtaa, jos siellä alkaa olla 4-5 arvioitsijaa, mutta että katsotaan. Ihan hyvä idea. Me muokataan meidän hoito- ja kasvatussuunnitelma pohjaa niin, että se vastaisi tätä toimintakykymittaria, että ne aihealueet pysyisivät sieltä samana ja me pystyttäisiin sieltä suoraan sitten siirtämään niitä kehittämiskohteita siihen hoito- ja kasvatussuunnitelmaan. Perhehoidon ja avohuollon toimintakykymittarit on kysymysasteelle laadittu ja se on seuraava vaihe, että saadaan myös heille sitten oma mittaristonsa esiin. Se, mikä on myös tulossa, ja se on musta, mä keskustelin yhden meidän toimintaterapeutin kanssa ja hän sanoi, että pitäisikö tässä kysyä, että kuinka tärkeä tämä kysymys on sille lapselle ja mitä se niin kuin indikoi sen jälkeen. Jos esimerkiksi koulukysymys on, että koulumenestyksestä, ja koulumenestys on hyvää, ja se on lapselle tärkeä kysymys, niin silloinhan lapsen taito ja motivaatio on kohdallaan. Hän haluaa käydä koulua, hän menestyy siellä hyvin. Jos menestys on hyvää, ja kysymys ei ole tärkeä, niin tiedot ja osaaminen kyllä on kohdallaan. Ja sitten se on vain ylläpidettävä se motivaatio. Että lapsi pysyy mukana siinä, että sitä koulua kannattaa käydä. Jos menestys on heikkoa ja kysymys on tärkeä, mä haluaisin käydä sitä koulua, mutta mä en millään menesty siinä. Niin silloin meidän täytyy alkaa etsimään jo sitä, että mikä on sen koulunkäynnin este. Mikä vaikuttaa siihen toimintakyvyn puutokseen, että näin ei ole. Tai jos menestys on heikkoa ja se ei ole tärkeä, niin onko se motivaation puute vai onko joku sellainen este, mikä myös lannistaa? Sitten lyhyesti siitä asiakaskokemuksesta. Eli jos toimintakykymittari on se, millä me tarkastellaan sen lapsen omaa tilannetta, sitä kuinka hän omassa asiassa menee eteenpäin. Siitä ei kerätä minkäännäköistä yhteisdataa tällä hetkellä. Se on ainoastaan lapsen omaan käyttöön. Ja tietenkin sitten yksikön ja läheisten jatkossa. Mutta asiakaskokemus on sitten enemmän siihen yhteisön toimivuuteen. Se on lastenkodin toimivuuteen. On myös tabletilla. Toteutetaan lapsille ja heidän vanhemmilleen kautta läheisilleen. Ja vastaa kysymyksiin siitä yhteisön toimivuudesta. Tästä kuuluu aika iso kiitos Pelastakaa lapsille. Olin siellä aikoinaan, sain siellä olla töissä ja ne kysymykset, mitkä meillä tässä asiakaskokemuksessa on, niin pohjautuu aika paljon silloin Pelassa tehtyyn lastenkoti minun mielestäni kyselyyn, jossa lapset halusi tietää, miten toiset lapset toisissa yksiköissä, mikä heille on tärkeää. Sitä on matkan varrella lasten toimesta hiukan muokattu, mutta edelleen kysymykset on aika samanlaisia. Ja jotenkin mä ajattelin, että oli aika samanlaisia kysymyksiä kuin mitä Riitta äsken siinä kyselylomakkeessa esitit. Arvioitavia osa-alueita on noi, mitkä tuossa on.
ja tablettipohjainen tosiaan. Tämä minusta pidetään hyvää huolta on ainoa kysymys, missä asteikko on 0-10. Yleensä se on 1-5 ja tehdään hymynaamoilla. Kysymyksiä on aika paljon, mutta lapset jostain syystä haluaa niihin vastata. Niitä on 40, mutta se on aika nopea sillä tabletilla ja hymynaamalla tehdä. Toki, jos juuri on jäänyt kiinni jostain töllön työstä ja ohjaaja on ollut vähän vihainen, niin kyllä se ykkönen saattaa sieltä tai se surunaama olla sitten. Mutta että ei me voida ottaa sitä pois sitä sen hetkistä kokemusta. Se on juuri se kokemus, mikä lapsella sillä hetkellä on. Tehdään vuosittain, mutta niin kuin mä sanoin, niin me yritetään tästä nyt saada niin, että se olisi yksiköiden käytössä jatkuvasti. Tämä pohjautuu tämä prosessi nyt siihen vielä, että se on ollut 3 kuukautta meidän yksiköissä ihan sen takia, että siihen samaan tablettiin liittyy se lasten kysely ja vanhempien kysely, mutta lisäksi vielä neuvottelukysely siitä, että miten asiakassuunnitelma neuvottelussa on tullut kuulluksi. Mutta jos me nyt saadaan tämä verkkopohjaiseksi ja menemään eteenpäin, niin yksiköt tulee saamaan tämän käyttöön niin, että se on koko ajan heillä käytössä. Yksikkö saa koosteen tulosteista, tai siis tuloksista vastattuaan, ja tehtäväksi on annettu, että tulokset pitää läpikäydä lasten kanssa. Lapset valitsevat ne kehittämiskohteet, mitkä yksikössä on. Aikuiset sitten lähtee tukemaan sitä. Esimerkki. Yhdessä yksikössä minulla on tarpeeksi omaa rauhaa on kysymys. Ja se selvästi tipahti verrattuna kaikkiin muihin kysymyksiin. Lapsilta kysyttiin, että mikä tämä juttu on, että te vastaatte, että tämä oman rauhan puute on niin iso ja muuta. Selvisi, että toisistaan tietämättä he kaikki oli sitä mieltä. Yksikkö on siis lastensuojeluyksikkö, missä lastenhuoneet sijaitsee käytävällä osittain ja toisella, 2 eri käytävällä. Niin lapsilla oli tapana, kun he kävelee käytävää pitkin, niin koputtaa jokaiselle ovelle. Ja sen jälkeen niin kuin sieltä kurkittiin, niin kuin Roope taisi sanoa, että ei tiedä kuka on oven takana ja aina pitää avata. Niin he toisistaan tietämättä teki sitä ja se oli niin kuin yhteinen ja kaikkia se yhtä lailla häiritsi. No, oli aika yksinkertainen heidän päättää, että sovitaanko, että näin ei jatkossa tehdä. Ja aika paljon nousi. Aika yleinen semmoinen asia, mikä nousee niissä. Mä olin kuukausi sitten vetämässä yhdessä meidän yksikössä tämän asiakaskokemus ja tulokset ja katsomassa, mitä ne on, niin on tiedonkulku. Ja se, mitä aikuiset lupaa, niin pitääkö. Mä en nyt justeihin, mä tuun ihan kohta. Ja sitten se unohtuu. Tai että mä sanon, että joo, että saat kohta. Ja seuraava vuoro, joka tulee yksikköön, niin ei tiedä mitään, mistä on puhuttu. Se on jäänyt kertomatta ja lapset turhautuu. Joskus miettinyt sitäkin, että jos yksikössä sattuu 3 ohjaajaa peräkkäin, jolla on vähän huono päivä, niin se on lapselle vuorokausi ikävää aikaa. Että kyllä siinä tarvii myös ohjaajien miettiä, että kuinka töihin tulee ja minkälaisella asenteella. Me myös seurataan ja vaaditaan sitä, että se raportoidaan, mitä on tapahtunut. Me saadaan sieltä vertailudataa. Esimerkiksi tuossa on nyt 3 yksikön plus kaikkien yksiköiden tulos. Ihan sen vaan, että minkä näköisenä se tulee. Kysymys lapsille, tästä saa ehkä jotain. Meillä oli viime vuonna, no tuossa on tuossa keskimmäisessä vihreässä, niin 115 vastaajaa ja keltaisessa 80, että volyymi alkaa olemaan jo aika isoa ja kasvaa koko ajan. Tämä oikeanpuoleinen teistä katsoen, niin on ne vanhempien ja läheisten kyselyt on tehty samalla tavalla. Siis, että jos lapselta kysyy, että ohjaajat arvostavat minua, niin se sama kysely on tehty läheisille niin, että ohjaajat arvostavat lastani. Se, mikä olen mietityttänyt joskus, on se tulosten selittäminen. Ja joskus selitetään niitä kokemuksia ja nämä lapset eivät voikaan vastata muulla tavalla kuin he vastaavat. Me löydetään aina jotenkin selityksiä aikuisena sille, että okei, no, hän on oirehdinnassa siinä kohdassa, että nyt ei voikaan vastata paremmin tai mikä ikinä se selitys onkaan. Oli huono päivä, koulussa oli mennyt huonosti.
jäätelöt jää syömättä jälkiruuvalla. Ihan mikä tahansa se selitys meillä aikuisilla onkaan. Mitä me halutaan sieltä nostaa esiin vai kuka sen esille noston tekee? Onko se ne lapset vai se työryhmä siellä yksikössä? Missä me ollaan hyviä ja kuinka me säilytetään se? Miten me seurataan sitä kehitystyötä ja kuinka me siihen palataan? Meillä on paljon kehittämistä siinä, että me käydään tämä ja se jää jotenkin irtonaiseksi ja sitä ei seurata koko ajan. Ja se vaatii myös niin kuin esimiestyöltä ja johtamiselta tarkkaa seurantaa sille, että me jaksetaan pitää niitä teemoja, mitkä lapset nostaa, niin koko ajan esille. Mä sain lapun just 1 minuutti aikaa, mutta kuinka ollakaan, mulla on viimeinen dia juuri menossa. Mä haluan kiittää siitä, että jaksoitte kuunnella ja pykäskää hihasta, jos haluatte tietää lisää. Kiitos teille.